Moikkeli Smog! Nyt kun toi edellinen kuukausi just tossa loppui ja tää nykyinen kuukausi alkoi, niin nyt on ihan pakko tehdä nämä kuukauden suosikit, että mitkä on ollut ihan ykkösjuttuja viime kuussa meulla. Mä valkasin tähän nyt 4 tämmöstä asiaa. No toi just tuli oikeastaan vähän ekstra, mutta mä ajattelin, että otetaan sekin tähän nyt mukaan. Eli katsotaan, mitkä on ollut ihan ykkösjuttuja viime kuussa. Ekana on tää Omena Royal Gala. Nämä on siis ihan ykkösomenoita, aivan loistavan makuisia. Aina kun mä näen semmoisen omenan, niin se on vaan pakko syödä heti, ei jää kuin tää ranka jäljelle. Sori, ei pysty näyttää enempää, mutta nämä on tosi loistavia. Sitten toisena mulla on tässä kuukauden suosikki tiski. Tää on tää teeman, tai Arabian teemalautainen, onko tää nyt leipälautaskokoa, mitä tää on. Ja niin tästä on just eilen syötyä lanttukukko, että siinä on vielä noita krämmäleitä jäljellä. Meidän on vaan malttanut tätä vielä tiskata, että me on antanut olla tuolla pöydällä. Se näyttää tosi kivalta siinä. Voi olla, että ne tiskaa välttämättä vielä edes tällä viikolla. Katsotaan, miten käy. Sitten kolmantena on täällä suosikki biojäte. Ja se löytyy täältä, kun otetaan, ja se on tää banaanin kuori. Siis tämähän on aivan ykkönen, kyllä te tiedätte. Eli verrattuna esimerkiksi tämmöiseen hunajamelonin kuoreen, mille ei tapahdu täällä oikein mitään, niin banaanin kuori, tämä alkaa vaihtaa väriä, tähän tulee eri ruskeen sävyjä, tämä alkaa käpristyä pikkuhiljaa. Ja siihen tulee semmoinen kiva, semmoinen makea tuoksu. Ja se näyttää myös tosi hyvältä sitten esimerkiksi just näiden hunajanmelonin kuorten kanssa täällä. Tämmöinen keltainen ruskea yhdistelmä. Tosi kiva, pidän tuolla tiskipöydällä sen aina näytillä. Ja sitten viimeisimpänä, neljäntenä, mutta ei tietenkään vähäisimpänä, niin on tää Serlan luonnonystävän vessapaperi. Aivan ehdoton ykkösvessapaperi, mitä on. Päihittää kaikki. Tässä on tämmöisiä kivoja kukan kuvia tai jotakin, onko siellä joku jänislintu, oravahan siellä tietenkin on, niin tää on aina pelastus, kun menet vessaan ja näet, että me en niin tykkää tästä käytetystä mallista, mutta tää käyttämätön, tää on aivan ykkönen. Ottakaa käyttöön paras vessapaperi, mitä ikinä on. Eli tässä oli mun kuukauden suosikit, ja oikeastaan te voitte katsoa tämän saman videon sitten vaikka ensi kuussakin taas, kun ja sitä seuraavana kuuna, kun ei nämä suosikit oikeastaan muutu koskaan kenelläkään yhtään mihinkään, niin mennään samalla videolla ensi kuussakin vielä. Moikka!